Ja tervetuloa Rotsivoksiin tänään meillä kokkinurkkauksessa pizzapannaria. Ja ei löytynyt jääkaapasta mitään fiksua, joten nämä on jäämääaineksista tehty. Katsotaan minkälaista aineksista meikäläiseltä löytyy. Raastettua nakkia, jauhelihaa, juustoraastetta, mozzarella viipaleita, pannukakku, taikina, sitten sriracha sause, pizzamaustetta ja pikkusen valkosipulijauhetta. Semmoset oli raaka-ainekset, eikä ruveta hommia. Mulla oli kaikki jo raastettuna ja pilkottuna ja paistettuna valmiiksi, niin ei tarvii muuta kuin ruveta tekemään. Otetaan pelti ja leivinpaperi. Leivinpaperille kaetaan tämä pannukakku taikina. Noin puolet. Sitten isketään juustoraastetta. Raastettua nakkia. Ja jauhelihaa. Sitten revitään vähän mozzarellaa. Sitten vähän pizzamaustetta. Ja sitten vielä sriracha sause ja hot chili. Uuniin 225 astetta ja keskilämpö. Nyt on lähetä, heitetäänpä uuniin. Ja uunissa semmonen 15-30 minuuttia. Kattokaa milloin näyttää hyvältä. Nyt on semmosen parikymmentä minuuttia ollut. Katsotaan miltä näyttää. Oh my god! Woo! Pakko olla hyvä. Ai että, miten hyvä väri. Mutta vaikka se näyttää hyvältä, se voi maistua paskalta. Maistetaan! Mitä ihmettä? Siis tää on ihan törkeen hyvää. Tää valkosipulin maku saas olla vähän isompi. Kokeillaan tämmöstä pimeän pulloon valkosipuli salaatin kastiketta tähän pinnalle. Näin. Kyllä tää käy, jos haluaa lisää valkosipulin makua. Tuo semmosen jännän makeuden vielä siihen mukaan. Onpa hyvä. Tein kyllä joskus toistekin. On hyvä. Ja näin tehtiin herkulliset pizzapannarit. Täytyy kyllä sanoa, että on aivan taivaallisen hyvää. Jostain syystä. Se ei nouse eikä kupruille tuolla uunissa, vaan se tulee semmoseksi tasaiseksi. Vähän niinku pizzamaiseksi. Erittäin hyvä makune. On kyllä. Suosittelen ainakin näitä aineksia, mitä mulla oli. Maistu hyvälle. Yksi nakkipaketti, yksi paketti jauhelihaa, 400 grammaa. Ja jauhelihan sekaan laitoin jauhelihan maustetta ja paprikamaustetta. Noin 300 grammaa raastoin juustoa. Yksi pallo mozzarellaa. Päälle pizzamaustetta, valkosipulijauhetta ja sriracha kastiketta. Kokeilkaa, ette tule pettymään. Joten Roitsuvox kiittää ja kuittaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin.